mä oon Blackpa ja nyt jatkuu Among Us pitkästä aikaa, joten painakaa se tykkäysnappula rikki, niin te saatte lisää, koska tykkäysnappula näyttää, että haluatte lisää, joten oikein kivoja katseluja kaikille sinne ruudun taakse. Okei, ja ihan mukavaa olla näin alkuun. Mikä? Okei. Wow. Mä en osaa enää pelata tää peliä. Mä varmaan kuolen ekana. Mulla on semmonen ui kamala. Siis mä en tiedä minun pitää mennä. Keittiö. Siis mitä mun pitää. Oh! Mikä? Miksi mä olen vaaleanpunainen? Anteeksi, mitä? Avaat siihen, mihin synnytään. Siinä on, siihen kaatui juuri slogani. Mulla kysymys liittyen siihen, joka morfaa vai tekee jotain. Miksi mun ukosta tuli yhtäkkiä vaaleanpunainen ja mulla ei vetskari päässä? Mikä se on? Se on sabotaaki, mikä tekee joku. Okay. Kaikista tulee erinäköisiä. Siis tossa on ollut joku 6 tyyppiä tossa. No kun munkin mies nuotion äärellä oli ihan sikana porukkaa. Mä menin kalastaa. Mä spämmäsin vaan R. Juu. Yes. Mä en tiedä, miksi mä spämmäsin sitä, mutta spämmäsin. Mä just, että olitko valmistautunut siihen, että tapaat ja sitten heti repuut. Ei. Mitä ihmettä? Okei, aika nätin näköinen tämä Skipedo. Tuolla. Siis mä en muista kauanko siitä on, kun mä viime... Mitä pitää tehdä? Wow. Mitä? Okei. Ja sitten tämä. Wow. Minä mä menin? Mitä? That was weird. Hei, mä oon ihan väärässä paikassa. Minä haluan pois. Okei. Siellä oli skouppi ainakin ja sit siellä on joku... Niin joo. Nyt mä muistan, miksi Among Us oli stressaataa peli. Mun pitää muist... Sabotaassi. Miten... Mikä mun... Okei! Mä olin just menossa kattoo, missä on sabotaasi, mut mä kuolin. Mikä tämä nyt on? Hallo? Okei. Tätä pitää vetää tätä narua. Mikäs nyt on? Taas, mikäs juusto höylä minä olen nyt? Mä en tiedä mikä tai kuka mä oon, mut mulla, miksi taas? Mun pitää ihan ylös asti näin mä saada kuljet, ui. On selkeä, mut pitää vielä... Ai niin, mä, joo, mä skippasin. Ai niin, mäkin skippasin vahingossa, Se siitä sitten. Ei, 3 skippas. Äijät. Mut mä myönsin, että mä skippasin. Heippa vaan. Mut joo, tää, ai. Miksi mulla ei tapahtunut mitään? Ui. Viimeksi kun tapahtui tommonen, mä muutuin ihan oudon näköiseksi ja nyt sitten... Mä en muutu miksikään, mä oon ihan sienessä täällä. Kirjaimellisesti olen sienessä. Musta tuntuu siltä, että puolet porukasta on muutenkin jo depannu. Päästä alas! Ihan kun mä niinku... Namiko, what are you doing? Minä painan sitä, hyvä. Ja sitten tänne ylös. Minä irkkanen teistä, koska mulla on pakko miele opetella nää taskit. Ja mä en halua... Mikä? Ihan väärä paikka. Ihan pöllystä. Ei täällä... Mikä? Ovi auki! Olen lookoutilla. Olen nähnyt kaikki jossain kohtaa. Mitä ajoa? Oli selkeä. Kerki tuli ainakin tänne alareaktorille tosi myöhään. Koska mä tulin sinne, mä tulin myöhään ja Reki tuli vielä mun jälkeen. Mä juoksee tonne toiseen suuntaan ja mä tuon nyt tunnen kautta. Kuka siellä oli mukaan pistää sitä kättä? Minä laitoin käden sun kanssa. Niin kuin mä sanoin, olen nähnyt kaikki. Mä en nähnyt ketään, kun mä olin menossa tonne ihme mining pittiin ja mä painelin sieniä ja sitten Namiko teki toi ilmoituksen ja mun sienet jäi oveen. No niin. Noi sienet on kyllä pahoja. Joo, se ei ole tuo karrilla vähän pätkiä ulos. Jos joku nyt tekee joku, mikä, mulla on maailman söpöin lemmikkiä silleen. Okei, eli mitä,
Aa, kristalleja pitää mainata, alright. Sitkö se menee taas jonkin jatkotehtävään? Kun mitä mä huomauttelen vaan jatkot... Ei, mä tein kaiken! Mitäs mä nyt teen elämälläni? Minua kiinnostaa, wow. Hetkonen. Okei, okay, eli toisin sanoen... Moi että, kun mulla pitäisi olla toi DAM-lappu naamalla, koska mun aivot ei nyt oikein keskity ihmisiin, mutta jos mä nyt ihan väärin nähnyt, niin korvat menivät ohi. Ja sit mistä mä löysin oli? Ruumiin, se on tuolla lookoutilla. Missä on korvat mennyt ohi? Mä oon reaktorilla. En mä tiedä, mun ohi vaan mulla jotenkin pintty mieleen, että siinä ei ollut mitään punaista sorryä, eikä lakkia, eikä kananmunaa. Sellainen... Oliko tää sen aikana, kun kaikki oli vaihtanut ulkonäköä? Mä ainakin palauduin takas. Okay. Juu, mä katsoin Vitalsia silloin, niin ei tuota... Ei ollut sillä, sinä aikana, kun kaikki vaihtoi väriä. Mä näin Namin tossa melkein koko ajan. Anteeks. Mutta enpä tässä oikein enää muita epäile. Hei hei. No niin, mähän sanoin, että korvat meni ohi. Mun mielipide tähän väliin. Nämä pusset on vähän ärsyttäviä. Niinku silleen, että sä vaan juokset paikasta. Mitä sä nyt haluat multa? Anteeksi, mitä haluat? Jaa. Nää on vähän niinku silleen, että sä juokset paikasta toiseen ympäri mappia. Edes takaisin. Mä ui kamala, mä säikähdin sieltä. Tää on niinku kauhupeli. Ui, mikä se oli? En mä tänne halunnut, Vaktor, älä... onks tää joku... onks toi sieni joku näkymättömyysjuttu, että kun sä meet siihen, niin sä voit impostoriakin hämätä. On tosi työlästä mennä näihin paikkuun. Aika pitkään joo. Kesti, että kuoli. Juu, aika pitkään kesti. Mihin pakpa sä menit, kun sä tulit siinä lampran alapuolelle mua vastaan? Mä olin menossa tonne, mikä toi on, tonne kitseniin. Mut sitten mä säikähdin sua, niin mä menin vain sinne lapran sinne ja sitten tuli se ihme hälytys ja sitten mä menin tänne lookouttiin päin. Joo, voi pitää ajallisesti paikkaa. Me oltiin siinä ja sitten tuli se ihme pilvijuttu tai se, että yhtäkkiä sä katosit siitä ja sitten tuntunut, että ei niin kuin näe toista tai sillä tavalla. Osain näkymättömyys pierupilvi. Varmaan kohta on täskin. Ei ole vielä kuusi. Niin kuudella vasta. En mä tiedä, mä saan kylmiä väreitä. Niinku, mulla on aivan niinku kylmät väreet menossa ja minä en tiedä miksi. Nodi! Hei, mä en jaksa juosta sinne. Onko se okei, että mä jatkan kalastamista? Niinku, please, tehkää tehtävänne. Minä kalastan nyt rauhassa. Miten näitä on? Mulla on vähän semmonen olo, että mut varmaan potkaistaan nyt ulos vaan sen takia, että mä sen sijaan, että mä autan ketään, niin mä oon vaistamas kalaa. Oi kauhean, mä näin, että joku juoksi tänne. Ruumista ei näy, en tiedä onko sokea vai mitä tässä tapahtuu, mutta tässä greenhouse ja reaktorin niin kuin välissä. Ainakin sanoin, että Regi ja Scope ei ole voinut tappaa ja Goflorista mä oon niin kuin... 75 pinnaa varmaan, ettei oo tappanut tätä. Mua laiskotti, niin mä jäin paistamaan mun kaloja. Niin, siinä on mun kaukoputki-info. Se on aika hauska teski. Tekis mieli jotenkin äänestää Namia tässä, mä en tiedä. Siis sanoin tossa mun videolle, että kohta ne äänestää mua vaan sen takia, että on hidas. Mutta siinä laittoi joku seinän edestä kiinni, niin mä hakkasin sieniä ennen kuin mä pääsin sieltä ulos. Mitäs? Sä laitoit sieniä seinään. Eikö hakka sinne pakkeen? Kiitos äänestä. Minä haluan mennä kaukoputkelle. Onks se liikaa pyydetty? Hei, täällä on muutamia muitakin pingot. Jaha. Mä sussaan Regiä tästä taposta. Sama. Koska me tultiin... me tultiin sloganin kanssa tossa oikeastaan koko matka Torakesta tuolla ziplinella tonne yli, ja sitten tuli se muutosjuttu. Mä pyörein ympyrää siinä sloganin kanssa. Siinä oli Pouppi ja Backpackit taisi tulla sit sieltä. Mm-hmm. Sitten siinä meni communicationista noi ovet kiinni. Me avattiin se ovi, niin Regin korvat näkyi siellä oven toisella puolella. Ja sit vaan katos sinne vasemmalle niin tosi nopeasti. Se on mitäs varmaan vaihtaa tota skinia taas punaisesta. Äänestäkö kaksi? Leikkaa korvat pois. Toivottavasti kukaan ei halua nähdä mun
Ruuvistani lukautissa. Namiko, miksi sä odotat, että mä avaan sen? Älä please tapa mennoo. Se on kuitenkin Namiko ja nyt mä kuolen. Ei, miten täällä voi niinku nähdä ketään? Mä nostan hattua sille, joka oikeasti jaksaa katsoa näillä kiikareilla jotain. Okay. Mistä löytyy? Tää on tuolla... ota. Siellä missä on näet kiikarit. Lukaus vai? Missä siellä se oli, Namiko, kun mä näin sut siellä? Niin, mä olin siellä Pakpan kanssa. En nähnyt muita. Tää ei voi olla yli 10 sekuntia. Mutta joko se oli Pakpa tai sit joku tuli Ventistä. No ainakin mä menin kiikareihin toteamaan ääneen, että se joka jaksaa näillä etsiä muita pelaajia, niin mä nostan hattua hänelle. Joo, me oltiin Peetun kanssa Vitalsilla. Peetu lähti vielä pari sekuntia ennen mua pois, mä katsoin vielä hetken aikaa niitä, niin tää on siis alle 10 sekuntia vanha tää tappo. Mä en kerennyt tyyliin labrasta ulos sen jälkeen, kun tuli reportti. Niin se on joko minä, Ventti tai Pakpa. Voi äänestää minuakin. Pulmallinen tilanne. Käänte psykologiaa. Äänestäkää vaan. Tämä on epäilyttävää. Äänestättekö te mua? Jos kaikki äänestää mua, niin mä äänestän ittenikin, niin sitten okei, itsi. Olisin äänestänyt itteni, olisitte sanonut. Kaksi kippasotas joku. Jaha, se oli Namiko. Ja olen taas krymeitä. Mikä tää mun impo-onni on? Ja nyt impoilta otettiin myös sitä cooldownia, joten not nice. Okei, minä haluan tänne pierutuhnuun. Toivottavasti kukaan ei oo täällä. Oh my god! Miksi mä värjäännyin? Onks tää joku taktiikka? Mitä tapahtui? Mä säikähdin. Hetkonen, se oli putkinen. Okei. Hetkonen, mitä? Mitä? Mulla ei vielä tää tällainenkin. Okei. Jos te pelaatte tätä mappia, niin jos teillä on semmoinen tilanne, että juoksette silleen, että sussaatte jotain, tehkää näin. Niin saatte, se henkilöin homma kaataa, se henkilöin näin. Noni, joku painaa sitä. Hyvää. Ai taas tää typerä tehtävä. Menkää pieru sieniin, olette varmasti elossa. Tosin mä en tietenkään tiedä, koska mä en ole vielä ollut impostorina. Niin mä en tiedä, näkeekö impostor teidät pierupilvessä. No sä vielä elää, niin vaan onnellinen. Mä oon nähnyt Tinken, Vaktorin, En tiedä, kuka se nyt oli. Joku Potato. Okei, mitä mä nyt on huomioinut, niin... Niin kuka peruna sieltä tuli alas? Se, jolla on perunapuku päällä, Tomppeli, ainakin se tuli sieltä, odotan nyt, kun mä lunttaan karttaa. Communicationissa on se vieteri vai mikä se on, niin sä tulit sieltä vastaan ja tää ruumis oli heti communicationin siinä tikkailla. Kyllä, tulin. Siri lähti siitä alaovesta pois, eli todennäköisesti sinne tikkalle ja mä lähdin siitä sillä ziplinella yli ja sitten kun mä tulin sinne alas, niin siellä tuli Pakpa vasta. Ja Siri ei ehtinyt mennä tikkaita alas. Ei ehtinyt? Ei, se kuoli tikkaiden yläpäähän. Sinne menee Ventti, mutta tää voi olla myös Tomppeli. No. Heppa. Juu. Moi, me ollaan tuolla lautalla. Mä oon tehnyt kaikki mun taskit. Mä en osaa enää juosta niinku. Se on Skouppi! Tappoi mun naaman edessä Tinken. Pakpa. Se on Skouppi ja se oli menossa ventiiliin piiloon. Mä näin sun pikku lapsen, joka tuli siinä, juoksi sun sitä perässä. Sitä ei oteta mukaan tähän keskusteluun. Sen korvet ei kuuluisi kuulla tätä näin. Pakpa. Slaissasi Tinken. Mä oon aina luottanut suhun, mutta toi oli ehkä paras tapa nopeasti reporttaa oma killi. Ei se ollut minun killini. Älä yritä, punainen. No tässä on... Älä nyt, vaikka mä olisin tosi punastunut, niin se ei meinaa sitä, että mä olisin syyllinen.
No tällä kertaa valitettavasti olet syyllinen vieläkin. Ja tomaatti lapsesi voi todistaa tämän. Mistä no, tämä oli? Mun lapsi voi olla siinä mukana todistamassa. Se on todistamassa. Siellä kiikareilla. Se ei osaa vielä puhua, mutta tota, se voi olla ja osoittaa tota, tuhmaa poraa, jolla on punaiset poron sarvet. Niin kyllä mä nyt vähän tota... No kun mä vähän kiilotin sua niitä liikaa, niin sitä lähti kato se kuori pois, kun niillä on joku vuoden aikana joku, että ne terottaa niitä ja sitten ne saattaa mennä vähän vereslihalle, mutta no, se ei ole tinken verta. Tai sitten sä oot vaan sun sarvilla vetässyt läpi nopeasti tosta noin. Me oltiin siinä samaan aikaan ja... Mutta miksi sä juoksit pois ruumiilta? Jos mä olisin imposter, mä tekisin ihan samalla lailla. Mä jossain kohtaa pohdiskelin äänen, että olisiko se taas Kouppi, kun on ujoa, koska se en ole minä. Muuten epäilisin itseäni. Mä oon ujo, mutta mä en ole impostori. Pidetäänkö mua huonona impostorina, jos mä olisin impostor? Mutta tässä on myös se, että... Onko se vaan huono? Vanpahan oli äskenkin, se oli siinä tomppelinkin tapossa. Se nyt niinku loutsas tomppelin pois, mutta sitten tämä voi olla myös... Sitten se voi olla myös kyllä periaatteessa pakpa, mutta... Pakpakin voi olla ujo. Se olisi kyllä aika tuhatia, kun jos niinku pappa vetää sitä näin hyvin. No antaa elää. Meillä on aika vähän tehtäviä jäljellä. Antaa elää. Antaa elää nyt toi raha. Oho, ei annetakaan elää. Millä perusteella? No hyvä vain, ettei anneta tomaatin enää tällä kertaa. Mä en tehnyt mitään! Nice.